Jere, aamu jää takana. CHL palaa Hakametsään. Minkälainen fiilis pelipäivän aamuna? No, hyvä fiilis. Kiva päästä kotiinkin pelaamaan taas ja maksaa vähän kalavelkoja noille. Viimeksi hävittiin siellä, niin otetaan voitto tänään. Te olitte siellä roadtripillä, oli vähän reenileiriä ja muuta siinä, niin minkälainen reissu oli noin kokonaisuudessa? No, ihan hyvä reissu. Saatiin hyviä reenejä alle siinä. Eka peli nyt hävittiin, tai saatiin kuitenkin piste siitäkin, mutta hävittiin silti. Tokasta pelissä hyvä voitto, mutta mukava reissu, ei siinä mitään. Tänään tosiaan sitten kalvelkojen maksu, niin minkälainen joukkue toi norjalainen on, joka tänään Hakametsään saapuu? No, puolustaa aika tiiviisti yhdessä. Veskari pelasi viimeksi hyvin, että ei siinä mitään se ihmeempää. Kovaa mennään koko ajan. Ei siinä voi muuta kuin painaa itsekin vähän eteenpäin jalkaa. Mennä sitä kautta eteenpäin, mutta kyllä kovia pelejä oli. Mites oma kausi lähtenyt käyntiin, miltä pelaaminen tuntuu heti alkukaudesta? No, ihan jees, toki tekemistä löytyy vielä silti, mutta ihan tyytyväinen lähtöön. Joukkueellakin on mennyt ihan hyvin pelit, että ei mitään sen kummempaa. Montako maalia J. Karjalainen tekee tänään? Katsotaan. Toivottavasti muutama vaikka. Kiitti, Jere, tsemppiä peli. Kiitti.